Forssa-Vapriikki avattiin nyt tänä syksynä uudestaan. Minkälainen on uudistunut Vapriikki? Ollaan vähän modernisoitu tätä sisustusta ja tuodaan uutta lähinnä bisnespuolelle ja normaalilla lounaat toki jatkuvat ja aamiainen on myös saanut hyvän vastaanoton. Joo, eli joka aamu arkisin on aamupala. Kyllä joo, aamupalat löytyy puurot ja smoothiet ja leivät ja leikkeleet ja koko garderoopia 7 € hintaan. Ja lounasta löytyy myöskin? Lounasta tarjoillaan maanantaista perjantaihin 11:30-2. Ja eläkeläisille meillä on sit omat hinnat lounaalle, että keittolounas on 10 ja tavallinen tai koko garderoopirounas on 11:50 ja muuten on 13:50 sitten koko paketti. Kyllä. Ja mistä nämä ruokalistat sitten löytää, että mitä milloinkin lounaana on? Vapriikin on omilta kotisivuilta ja Facebookin kautta löytyy myös ja sitten lounasta ja appi. Joo. Ja teillä on joku kantisjuttukin olemassa, että joka kuudes aamiainen tai lounas on aina niin kuin aamiainen 3 € ja lounas 5 €. Joo, eli säästää sitten siinäkin. Joo, kiva. Kyllä. Ja tosiaan sanoit, että jotain yrityksillekin on kehitetty, niin ilmeisesti jotain mahdollisuutta pitää tällaisia illan istujaisia sun muita. Kyllä, että meiltä löytyy hyvät kokoustilat 50 henkilölle, sitten löytyy pienemmät kokoustilat 10 henkilölle. Sitten tähän pääsalin on tämmöinen erillinen loossi 20 henkilölle, jos haluaa tulla bisneslounaalle tai illalliselle. Ja me tehdään muutamia valmiita paketteja on, että voi tehdä tulla ihan a la carte istuva illallinen blankettitarjoiluna tai mitä nyt ikinä haluaa niille yritysvieraille tarjota. Sitten myös löytyy erilaisia buffavaihtoehtoja ja tehdään myös sitä aina asiakkaan toiveiden mukaan, että jos haluat sen espanjalaisen tapasillallisen, niin sekin onnistuu. Eikä se ole vain yrityksille, vaan myös vaikka kaveriporukoille. Että niin voi vaikka synttäreitä tai illan istujaisia tulla myöskin. Juuri näin. Ja tosiaan sitten viikonloputkin on käytössä niin kuin yksityistilaisuuksiin. Silloin kun emme pidä niin kuin ravintolaa auki, että tulemme pitämään myös noita brunsseja ja tämmöisiä perhelounasviikonloppuja tässä, kun päästään nyt kunnolla alkuun. No sehän kuulostaa kivalta. Ja anniskeluoikeudet löytyy myöskin. Anniskeluoikeudet on juuri ihan täydet meillä, että kaikki järjestyy senkin puolesta. No, mitäs porukka on tänne löytänyt? No hyvin on kyllä löytänyt ja pikkujoulujakin varailtu jo jonkun verran. Ja ollaan tosi tyytyväisiä oltu ja ihmiset osaa arvostaa sitä, että meillä tehdään kaikki ruoka itse. Että emme käytä pakasteesta pannulle tuotteita ollenkaan. Eli alusta asti itse tehtyä. Kyllä, juu, porkkanat kuoritaan ja näin. Perunat tulee lähituottajalta kyllä kuorittuna, että siinä fuskataan sen verran, että se 20-30 kiloa perunaa yhden ihmisen homma kuoria sitten. Että. Mutta muuten kaikki tehdään hyvistä raaka-aineista ja alusta asti itse. Mahtavaa, ei muuta kuin makustelemaan. Kiitos paljon.